belgialaiset ovat itse sitä mieltä, että vitsit ja tarinat heidän nuukuudestaan syntyvät köyhempien naapureiden kateudesta. Säästäväisiä he kyllä ovat ja ylpeitä siitä. Tarjolija tarjoilee, sä juot ja katsot ympärilles. Siinä sä olet taas toivomassa, että tänä iltana sun näin tarttis. Jos ei ole lahjalta, niin ei ole paljon mistään. Luvun loppupuolella Vaasassa työskentelikin jo päivittäin 600 laihialaista. Sisko tahtoisin jäädä.